Siinä on aika haastava. Eiks tuo? Ui. Tuli kyllä vaikea. Pitää niinku yhtä. Lumialla on jännä, kun pystyy ottaa videon aikana kuvan. Se niin... Joo niin tälleen. Joo niin tälleen. Ei, mutta sitten se pysähtyy siihen hetkeksi aikaa siihen, mistä sä otit kuvan. Sitten... Olisiko tuo nyt? Tuli mistä? Nyt toimi. Olisiko tommonen? Joo. Täällä on. Se on sama video. Tarkennaa. Joo. Kyllä toi paperin väri kyllä vaihtuu tuossa ruudulla. Ootas tosta noin kattoo, niin kyllä videolla valkoisempaa. Sitten on kopiokone tehnyt virheen. Täältä löytyy tämmöisiä hienoja erilaisia kyyniä. Venäkuun